Simolla se on. Vaan se on faijas. Mun faija lähti merille, kun mä olin 3. Juu. Ja sit se tuli takas. Isä. Älä. Seikö? Onko sulla avaimia? Ei tarvii. Ei tässä tarvii. Katsotaan moderniin malliin. Te kun laitat punaisen ja sinisen yhteen. Elämä alkaa vasta sellaisena 40-vuotiaana. Sitä ei ole niinku ihan niin sekaisin kuin silloin aikaisemmin. Timo, nyt rakastut! No mitäs sitten? Kuka mun äiti on? Kyllä mä sen sulle selvitään. Mä haluan olla niinku sinä! Mä haluan olla paikalla silloin, kun on sovittu! Eikä ei pyy mitään ilmoittamatta! Tässä on mun isä. Vaista sinä kuule vittu. Mainio idea. Lopetetaan nyt tää pelleily. Mikä? Perseys. Isi ja poika maailmalla.